Moi. Meille tuli vielä yksi hyvä kysymys teemasta työ ja koulutus. Missä ammatissa sä olet ollut työssä? Tai mitä sä teet työssä? Missä tehtävässä tai missä roolissa sä olet työssä? Sä vastaat tähän kysymykseen esimerkiksi, mä olen ollut opettajana 5 vuotta mun kotimaassa. Mä olen ollut lääkärinä 20 vuotta. Tai mä olen ollut rakennusmiehenä tai rakennushenkilönä tai rakennusnaisena. Mä olen ollut lähihoitajana, sairaanhoitajana, lastenhoitajana 5 vuotta. Mä olen ollut mun kotimaassa juristina, tuomarina. Tai mä olen ollut työssä tutkijana 5 eri yliopistossa. Mä olen ollut puhelinmyyjänä, mä olen ollut myyjänä Prismassa, tai mä olen ollut monta vuotta koodarina tai devaajana yhdessä suomalaisessa yrityksessä. Tällä hetkellä mä olen siivoojana omassa siivousalan yrityksessä. Nyt mä kerron mun työhistoriasta ja mä ajattelen, että sä voisit kertoa myös sun omasta työhistoriastasi. Mä olen ollut opiskelijana Turussa ja opiskeluaikana mä olin siivoojana tosi monessa paikassa ja myös ihan lapsena ja sitten opiskeluaikana mä oon ollut hevosten kanssa työssä tallimestarina, eli mä olen siivonnut tallia ja hoitanut hevosia, olen ollut hevosen hoitajana. Sitten mä olen ollut makkaratehtaassa elintarviketyöntekijänä ja olen ollut myös, siellä oli sellaisia kasviksia pakattiin, olin sielläkin elintarviketyöntekijänä. Mä olen ollut ratsastuksen ohjaajana tallilla ja olen ollut markkinamyyjänä ja muissakin tehtävissä, muissakin rooleissa myyjänä. Ja sitten tosi pitkän aikaa, 25 vuotta, mä olen ollut suomen kielen opettajana ja vähän aikaa mä olin myös äikän opena, eli olin äidinkielen ja kirjallisuuden opettajana yläkoulussa nuorille suomalaisille, mutta siinä luokassa oli myös paljon maahanmuuttajataustaisia opiskelijoita. Nyt mä olen ollut monta vuotta projektipäällikkönä. Ja myös aikaisemmassa työssäni olin projektipäällikkönä ja sitten asiantuntijana, spesialistina asiantuntijana. Olen ollut erilaisissa paikoissa koordinaattorina, esimerkiksi suomen kielen ilta- ja yrityskoulutusten koordinaattorina tai verkkokoulutuksen koordinaattorina ja tuotekehittäjänä. Monta kertaa monessa paikassa suunnittelijana ja ohjaajana. Esimerkiksi mä olin tukioppilaiden ohjaajana silloin, kun olin äikän opena. Ja olen ollut kehittäjänä, tiimi vastaavana ja verkko-opettajana myös tosi monta vuotta. Ja vuodesta 2015 mä olen ollut myös yrittäjä, olen ollut yrittäjänä ja nyt mä olen ollut tubettajana. Nyt mä tubetan, mä olen ollut
tubettajana jo monta vuotta. Missä rooleissa, missä tehtävissä sä olet ollut työssä? Kerro, voit laittaa tuohon vaikka tämän videon alle, tai sitten sä voit lähettää esimerkiksi pienen videon vaikka meidän Facebook-ryhmään. Mutta sitten yksi sellainen, mitä aina joskus kysytään, niin mitäs tämä nyt sitten oikein tarkoittaa tämä, laitetaanpa tuolta vähän sivuun tuo, tämä, jos siellä on siellä esimerkiksi, mä olen ollut opettajana 25 vuotta, niin mitä se oikeastaan tarkoittaa? Miksi mä sanon, että mä olen ollut opettajana? Miksi mä en sano vain, että mä olen opettaja? No, se on juuri, se tarkoittaa sitä, että mulla on se sellainen rooli, se on mun tehtävä. Mä olen kyllä opettaja, mutta se on hyvin neutraali. Mutta sitten jos mä olen opettajan roolissa, se voi olla, että se on mulla semmoinen, mun ammatti voi olla ehkä joku toinenkin. Se voi olla myös opettaja, mutta se voi olla joku toinen. Mutta mä olen siinä opettajan roolissa, opettajan tehtävässä tällä hetkellä tai sen periodin aikana, kun mistä mä kerron. Ja täällä on nyt erilaisia palloja, ja näissä palloissa on kaikissa vähän eri syy miksi. Eli tästä me puhuttiin nyt. Mä olen ollut lääkärinä vaikka 5 vuotta sairaalassa. Tää on se rooli, asema, tehtävä. Mutta tää, sä tiedät ja olet kuullut monta kertaa, että esimerkiksi maanantaina mä menen töihin, tai ensi jouluna toivottavasti voi tavata normaalisti, jos sukulaisia ja korona on pois. Ja sitten viime kesänä oli lämmintä. Aika usein se vastaa kysymykseen milloin. Siellä on paljon aikasanoja. Sä olet kuullut varmaan sellaisia sanoja kuin takana, missä paikassa. Tai sitten kotona, missä sä olet nyt. Mä olen nyt kotona. Tavallisesti, kun mä kysyn missä, mä sanon, että kaupassa, postissa, Lahdessa. Mutta on sellaisia vanhoja sanoja, jotka vaatii tämän nä. Ja sen idea on missä. Takana, kotona esimerkiksi. Sitten on vielä sellainen, mä voin sanoa, tässä on tällainen iloinen kaveri, ja sitten mä kysyn, että no millä mielellä hän istuu iloisena työpaikalla. Millainen olo, millainen fiilis, silloin sä voit sanoa, mä tulin kotiin iloisena, tai sitten mä menin töistä kotiin vihaisena, ei ollut hyvä päivä. Asiakkaalta tuli huonoa palautetta. Mä menin tosi vihaisena kotiin. Ja sitten täällä on vielä yksi paikka. Täällä tällainen tyttö istuu ikkunalaudalla. Normaalisti mä istun tuolilla. Mutta nyt tämä tyttö käyttää ikkunalautaa tuolina. Se ei ole oikeasti tuoli, mutta hän korvaa sen tuolin ikkunalaudalla. Eli hän, mä kirjoitan sen kokonaan, hän käyttää
ikkunalautaa tuolina. Eli se ikkunalauta on tuolin roolissa. Se ei ole tuoli oikeasti, mutta tyttö käyttää ikkunalautaa tuolina. Mä käytän vaikka kynää hammasharjana tai jotakin, mikä ei oikeasti ole tässä tehtävässä. Toivottavasti tämä auttaa ja vastaa sun kysymykseen. Jutellaan lisää ja mä odotan nyt sun kommenttia tai video, missä roolissa, missä tehtävässä sä olet ollut työssä. Oikein mukavaa alkavaa viikkoa sulle. Moi moi!